kansioiden kuin myös muiden tavaroiden päälle on kertynyt pölyä. Hetkonen, viimeisimmän kansion vieressä on pölyyn piirtynyt viiva. Ihan kuin siitä olisi joku vetänyt jotain pois. Katsotaan, että näyttääkö se siltä, että sieltä puuttuu jotain, vai se, että sieltä on liikuteltu jotain? Siitä näyttää kuin jotain puuttuisi, kun muuten niin siististi aseteltu kassakaapin sisältö, vain kansiot jotenkin. Ja näyttää siltä, että ne eivät ole niin siististi laitettu, kun ne ovat tarkoituksella suunniteltu. Feenikseen. Oletteko mahdollisesti avannut tätä kaappia tästä lähiaikoina? Emme. Vain Donskoin availee sitä tähän aikaan. Hän tekee inventaariota. Embo, voisitko katsoa nopeasti Donskoin roomilta, että onko siellä mitään dokumentteja? Kyllä. Mennään vähän. Mä katon samaan aikaan kattoo vainajan taskuja. Feeniksen reaktiota, kun mä sanon. Anteeksi, en voinut huomata, että tuijotatte minua. Joo, kyllä haluaisin kysyä. Mitä te voisitte kertoa Nikolaista? Nikolaista? Oikein rehti kaveri. Työskenteli eilen minua ennen aamuvuorossa. Avasin Donskoin kanssa liikkeen ja päivä tuntui olevan hänelle hyvinkin tavallinen. Näin hänet viimeksi, kun huuteli takahuoneeseen Donskoin avuksi. Minähän tulin siis töihin Nikolain jälkeen. Nikolai pyysi apua pullojen kanssa takahuoneessa Donskoin myös sekoitelassa liuoksiaan takahuoneessa. Donskoin mutinoiden läpi kuulin, kun kello soi Nikolain lähdettyessä. Ja en osaa sanoa, että näinkö mitään outoa Donskoin käytöksessä. Odottakaapas. Hänellä ei ollut sinä päivänä muistikirjansa mukanaan. Hän ei koskaan ennen ole tehnyt niin. Hän piti sitä aina mukanaan ja kirjoitti siihen aina vähän väliä. Haluaisin kysyä siis kenen muistikirja? Donskoi. Donskoilla ei ollut muistikirjaa. Ei. Se on sangen erikoista. No kyllä se on. Löydätkö muistikirjaa? No katsotaan, löydänkö mä sitä siellä. Ei. Siitä ei löydy mitään. Pengot hänen taskunsa läpi, mutta ei. Ei ole muistikirjaa. Heitä history check. Kyllä. Se olisi 18. Sun terävät havaintosi ja muistisi toimii kuin hyvin rasvattu kone ja lähes valokuvan muistin omaisesti saat mielikuvasi ruumista ensimmäisen silmäyksen mukaisesti. Juuri ennen kuin Enbo potkaisi sen selälleen. Huomasit, että sen uhrin vasen kurottava käsi pitää sormiaan visusti kiinni toisissaan. Hän ei ole siis yrittänyt kurottaa, vaan työntää jotain poispäin. Pisimmät sormet ovat lähes yltäneet kassakaapin alle. Hän on yrittänyt piilottaa jotain kassakoneen alle. Okei, katsotaan. Siis kassakone vai kassakaappi? Kassakaappi. Joo, kassakaappi. Joo, kyllä. Voisitko auttaa minua tässä, Embo? Yritetään työntää tää nurin. No, kai sinne mahtuu käsikin alle. Eikö sillä ollut jalat? No katsotaan. Tunge se käsi sinne ja... Okei. Saanko mä tartuttua jostain? No kyllä, hän sen olla luikku käsillä sinne hyvin yllät. Ja kuinka ollakaan sieltä löytyy pieni paperinpala. Pieni repäisty paperinpala, ja se näyttää kuuluvan johonkin listaan. Lappuun on kirjoitettu sulkeiden sisään hätäisesti 28, 27, 57 ja 53. Mitä näiden siis numeroiden alla, lukeeko siinä mitään? Ei, siinä on kyseisellä paperinpalalle on vaan kirjoitettu hätäisesti 28, 27, 57 ja 53. Sillä aikaa minä jututaan sitten Feniksie. Sinähän olet tämän vainajan apulainen. Kyllä. Sinä tiedät siis paljon näistä pulloista ja litkuista ja kemikaaleista. Niinkin voi sanoa. Mitäs osaat sanoa vetysuaniidista? Aika mielenkiintoinen seos. Sitä joskus käytetään lääketieteellisissä tarkoituksissa. Mutta... Onko se
maultaan? Onko siinä makua? En ole koskaan maistanut. No kai se nyt on jonkinlaiset tutkielmat. Ei sitä ole kukaan maistanut. Ainakaan meidän tietääksemme. Haju sen sijaan voi olla hieman erikoinen. Joo, mutta jos vain ei kerran haistanut mitään, niin sillä ei ole väliä, mutta maku. No, Jos joku myrkytti tämän... Anteeksi, mitä? Donskoin. Myrkytti? Kyllä, kyseessä on murha. Ei kai. Myrkyllä. Ei kai sentään. Miksi kukaan haluaisi tappaa Donskoin? Sitä emme tiedä, mutta kyseessä on kuitenkin, havaitsin myrkkyä ruumiissa ja kyseessä on juuri tämä vetysyanidi. Ja sen takia nyt mä kyselen sulta, että onko se minkään makuinen, että jos joku, jos mä vähän niin kuin katson sitä tuimasti, sekoitti Danskoin vesikanisterin, vesikannuun sitä, niin olisiko hän voinut olla huomaamatta sitä? Hyvin mahdollista. Liuos nimittäin muistuttaa aika paljon vettä. Tosin haisee hieman erilaiselle. Mausta en osaa kyllä yhtään sanoa. En ole koskaan ajatellut maistaa sitä. Se kun on hieman myrkyllinen. Feniksiä, näetkö nämä numerot? Voiko nämä tarkoittaa jotain puteleiden numeroita? Hyvin mahdollista. En osaa kyllä sanoa. No siis Hassuja numeroita. teette töitä täällä. Se pitää kyllä paikkansa. Ja te ette osaa näitä numeroita. En. Tai siis kyllä minä nuo numerot tunnistan numeroiksi, mutta en ymmärrä, mitä niillä mahdetaan tarkoittaa. Eikö täällä ole jotain inventaarionumeroita? Kyllä. Niin. Tulkaa tiskille. Mennään tiskille. Tiskillä on kassakoneen lisäksi pieniä pulloja ja rohtoja. Kansio sekä tyhjä vesikannu. Vesikannun viereen on asetettu 3 lasin alusta, joista 2 päällä on juomalasi. Tiskin vieressä on pudonnut paperi tiskin päällä olevasta kansiosta. Kansion päällä lukee inventaario. No siinähän se on. Pudonnut paperi näyttää olevan inventaariolista, mutta sen loppuosa on revitty pois. No niin, nyt me voidaan yhdistää nämä. Kansiosta puuttuu aiemmat inventaariolistat. Kumma haju kannun lähellä voimistuu? Eli siis tämä inventaariokirja haisee siltä samalta. Ei, siinä pöydällä oleva vesikannu, mutta tiskillä näyttää olevan, että vesilasi, yksi niistä puuttuu. Ja... Se on rikki ja siihen oli kaadettu. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo. Feenikse, jos tulee jano, älkää juoko tästä. Enhän toki. Donsko ei ikinä päästäisi meitä juomaan hänen vesikannustaan. Hän oli hyvin tarkka siinä. Oletko huomannut, että vesikannu haisee? En, mutta nyt kun sanoitte, niin kyllä. Aivan kuin klooria etikkaa. Oletteko ihan varma, että se ei haissu samalta ennen kuin Donskoi kuoli? Kyllä. En osaa sanoa, mutta ei kyllä vesikannu normaalisti haise tältä. Mutta jos yritätte muistaa, haisiko se eilen? En osaa sanoa.